Oppitunti 1. Matkustaminen budjetilla. Hei Anna, suunnittelen matkaan ja olen taipuvainen yöpymään hostelleissa säästääkseni rahaa. Hei John, tämä on fiksu valinta. Hostellit ovat myös loistava tapa tavata muita matkailijoita. Tähärsälle pidän ajatuksesta jakaa kokemuksia eri paikoista tulevien ihmisten kanssa. Se on niin ainutlaatuinen mahdollisuus. Oletko jo tutkinut tiettyjä hostelleja? Löysin muutaman upean arvostelun. Jotkut tarjoavat jopa ilmaisen aamiaisen ja ryhmätoimintaa. Se on mahtavaa. Ilmainen aamiainen on aina bonusmatkoilla. Varmasti. Lisäksi kuulin joidenkin hostellien järjestävän kaupunkikierroksia. Se on loistava tapa tutkia. Se on myös täydellinen tapa tavata uusia ystäviä. Aiotko matkustaa yksin? Kyllä, mielestäni se on hyvä tapa uppoutua kokemukseen. Ehdottomasti. Yksin matkustaminen voi olla vapauttavaa. Muista vain pysyä turvassa ja tietoisena. Täysin. Pidän tavarani turvassa ja luotan vaistoihini. Hyvä suunnitelma. Mitä muita aktiviteetteja aiot tehdä matkallasi? Haluan kokeilla paikallista ruokaa ja ehkä käydä ruoanlaittokursseilla. Se kuulostaa fantastiselta. Paikallisten ruokien valmistamisen oppiminen on hauska tapa olla yhteydessä kulttuuriin. En malta odottaa. Tästä matkasta tulee seikkailu. Oppitunti 2. Kaupankäynti ja selveytyminen. Hei Anna, olen lukenut kuinka muinaiset ihmiset luottivat ruoan metsästykseen. He myös vaihtaisivat eläinten nahkoja tarvikkeisiin. Hei John, se on kiehtovaa. Metsästyksen on täytynyt olla välttämätöntä heidän selveytymiselle. Millaisia eläimiä he metsästivät? He metsästivät erilaisia eläimiä, kuten peuroja, kaneja ja vielä suurempia riistaa, kuten karhuja. Nahat tarjosivat lämpöä ja suojaa. Tuossa on järkeä. Eläimen jokaisen osan käyttäminen oli silloin tärkeää. Oliko heillä erityisiä työkaluja metsästykseen? Kyllä, he käyttivät keihäitä, juusia ja nuolia. Nämä työkalut olivat ratkaisevan tärkeitä ruoan saamisessa ja sen varmistamisessa, että heillä oli tarpeeksi syötävää. Voin kuvitella, kuinka taitavia heidän piti olla. Oliko heillä myös kaupankäyntijärjestelmä? Täysin. Kaupankäynti naapuriheimojen kanssa auttoi heitä hankkimaan asioita, joita he eivät voineet tuottaa itse, kuten jyviä tai keramiikkaa. On mielenkiintoista, kuinka varhaiset yhteiskunnat rakensivat suhteita kaupan kautta. Mitä he arvostivat mielestäsi eniten kaupassa? Luulen, että ruokaa ja työkaluja arvostettiin, mutta myös asioita, kuten koruja tai koristeesineitä. He lisäsivät kauneutta elämäänsä. Oikein. On hämmästyttävää ajatella, kuinka sidoksissa heidän elämänsä oli, jopa ilman modernia teknologiaa. Ehdottomasti. Se osoittaa, kuinka kekseliäitä ihmiset voivat olla. Ihmettelen, kuinka he kommunikoivat kaupan aikana. He käyttivät todennäköisesti eleitä ja yksinkertaisia sanoja. Kaupankäynti olisi edellyttänyt perustietoa toistensa tarpeista. Todella totta. Se on kiehtova katsaus siihen, kuinka varhaiset ihmiset elivät ja sopeutuivat. Oppitunti 3. Tuomariston järjestelmä. Hei Anna, luin tuomaristojärjestelmän alkuperästä. Kaikki alkoi tapauksista, joissa ihmiset tiesivät rikoksesta. Hei John, tämä on mielenkiintoista. Eli uhri ja syytetty olivat avainhenkilöitä valamiehistön oikeudenkäynnin alussa.
Särräsmällen. Ajatuksena oli, että tavalliset kansalaiset auttaisivat määrittämään totuus. Se teki prosessista demokraattisemman. Se on merkittävä muutos siitä, että tuomari päättää kaikesta. Miten tuomarit valittiin silloin? Aluksi tuomarit valittiin usein paikallisyhteisöstä, mikä varmisti, että heillä oli tietoa asiaan liittyvistä ihmisistä. Tuossa on järkeä. Paikallisten ihmisten osallistuminen voisi johtaa oikeudenmukaisempaan tuomioon. Onko tämä järjestelmä kehittynyt ajan myötä? Kyllä, niin kävi. Vuosien mittaan valintaprosessi on jäsennellyt puolueettomuuden ja oikeudenmukaisuuden varmistamiseksi. Näen. On kiehtovaa, miten oikeusjärjestelmä on kasvanut. Mitkä ovat mielestäsi tuomariston haasteita? Yksi haaste on varmistaa, että tuomarit pysyvät puolueettomia. Heidän on keskityttävä vain tuomioistuimessa esitettyihin todisteisiin. Se on totta. Henkilökohtaisten mielipiteiden sivuuttaminen voi olla vaikeaa. Oletko koskaan toiminut tuomaristossa? Ei vielä, mutta mielestäni se olisi mielenkiintoinen kokemus. Se on mahdollisuus osallistua oikeusjärjestelmään. Täysin. Se on kansalaisvelvollisuus, joka auttaa ylläpitämään oikeudenmukaisuutta ja oikeudenmukaisuutta yhteiskunnassa. Olen samaa mieltä. Tuomaristoprosessin ymmärtäminen on välttämätöntä kaikille. Oppitunti 4. Jet-lag-kokemukset. Hei Anna, oletko koskaan kokenut viivettä matkustamisen jälkeen? Hei John, kyllä, minulla on. Se vaikuttaa minuun aina, varsinkin pitkien lentojen jälkeen. Entä sinä? Minä tunnen samoin. Kestää päiviä tottua uuteen aikavyöhykkeeseen. Mitä teet selviytyäksesi siitä? Yritän mukauttaa uniaikatauluani ennen matkaa. Se auttaa hieman, mutta olen silti väsynyt. Se on hyvä strategia. Juon myös paljon vettä lennon aikana pysyäkseni nesteytettynä. Nesteytys on avainasemassa. Vältän myös kofeiinia ja alkoholia ennen lentoa ja sen aikana. Täsmälleen. Ne voivat pahentaa jet-lagia. Oletko löytänyt apukeinoja? Nukun toisinaan lyhyitä nokoset saapuessani, mutta yritän pysyä hereillä nukkumaan menoon asti tottuakseni nopeammin. Se kuulostaa fiksulta. Käyn myös kävelyllä ulkona saapuessani saadakseni luonnonvaloa. Se on hieno idea. Raitis ilma ja auringonvalo voivat todella auttaa nollaamaan kehosi kellon. Matkustaminen on niin jännittävää, mutta jet-lag voi olla haaste. Se kaikki on osa seikkailua, luulisin. Oppitunti 5. Markkinaloudet. Hei Anna, palasin juuri viljelijän torilta ja se on paljon mansikoita. Hei John, kuulostaa upealta. Tuoreet hedelmät ja vihannekset ovat niin tärkeitä. Mitä muuta löysit? Heillä oli myös luomutomaatteja ja kurkkuja. Minun pitäisi hankkia salaattia tällä viikolla. Ehdottomasti. Tuoreilla tuotteilla on suuri makueron. Teetkö ruokaa heidän kanssaan usein? Tykkään tehdä salaatteja ja perunoita. Se on terveellinen tapa syödä. Olen samaa mieltä. Lisäksi on hauskaa kokeilla erilaisia reseptejä. Oletko kokeillut uusia ruokia viime aikoina? Kyllä, tein quinoa-salaatin tomateista,
kurkuista ja sitruunavinegretistä. Se oli herkullista. Se kuulostaa virkistävältä. Rakastan sitruunan lisäämistä ruokiini. Se kirkastaa makuja. Täsmälleen. Haluan myös lisätä yrttejä puutarhastani. Tuore basilika ja persilja parantavat todella makua. Se on hieno idea. Minunkin pitäisi perustaa pieni yrttitarha. Se on niin kätevää. Se todella on. Lisäksi on mukavaa kasvattaa omia ainesosia. Mitä nautit ruoanlaitosta? Rakastan leipomista. Keksit ja kakut ovat suosikkejani. Kotitekoisissa herkuissa on jotain erityistä. Se on totta. Oletko leiponut jotain lähiaikoina? Kyllä, tein suklaakeksit viime viikonloppuna. Ne katosivat nopeasti. Voin kuvitella, kotitekoisia keksejä on vaikea vastustaa. Ehkä minun pitäisi joskus kokeilla leipomista. Oppitunti 6. Latauksen pysyminen. Hei Anna, onko täällä paikkaa ladata puhelimeni? Olen käyttänyt sitä paljon tänään. Hei John, kyllä, sisäänkäynnin lähellä on latauspisteitä. Ne ovat todella käteviä. Täydellinen. Minun on varmistettava, että puhelimeni pysyy ladattuna loppupäivän ajan. Ymmärrän. Ilman puhelinta on vaikea olla nykyään. Mitä sovelluksia käytät eniten? Käytän pääasiassa viestisovelluksia ja sosiaalista mediaa, mutta rakastan myös valokuvaussovelluksia. Se on siistiä. Valokuvaussovellukset voivat todella parantaa kuviasi. Otatko paljon kuvia? Kyllä, varsinkin kun olen matkoilla tai tapahtumissa. Rakastan muistojen vangitsemista. Sama täällä. Niitä hetkiä on mukava muistella. Mikä on ottamasi lempikuvasi? Otin auringonlaskukuvan rannalla viime kesänä. Värit olivat henkiä salpaavat. Se kuulostaa kauniilta. Auringonlaskut ovat aina upeita. Tykkään myös ottaa luontokuvia. Luontokuvaus on niin palkitsevaa. Se vangitsee ympärillämme olevan kauneuden. Täysin. Minun pitäisi yrittää parantaa sitä. Ehkä voisimme lähteä valokuvakävelylle yhdessä. Se olisi hauskaa. Voimme tutkia ja ottaa kuvia kaikesta, mitä pidämme mielenkiintoisena. Oppitunti 7. Kesävaatekaappi. Hei Anna, olen käynyt ostoksilla kesän toppeja. On aika päivittää vaatekaappini. Hei John, kuulostaa hyvältä idealta. Mitä tyylejä etsit? Olen kiinnostunut kevyistä, hengittävistä kankaista. Jotain mukavaa lämmölle. Se on fiksua. Rakastan puuvillaa ja pellavaa kesäksi. Ne pitävät sinut viileänä. Täsmälleen. Haluan myös eloisia värejä. Ne piristävät kausia todella paljon. Kirkkaat värit sopivat kesään. Tarvitsen juhlamekon tulevaan tapahtumaan. Se kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla jokin tietty pukutyyli mielessä? Ajattelen jotain tyylikästä, mutta mukavaa. Ehkä kukkakuvio. Kukkakuviot ovat ihania kesän tapahtumiin. Ne ovat hauskoja ja tyylikkäitä. Täsmälleen.
Haluan myös löytää mekon, jota voin käyttää erilaisiin tilaisuuksiin. Monipuoliset mekot ovat parhaita. Voit pukea ne helposti ylös tai alas. Kyllä. Jatkan etsimistä. On aina mukavaa löytää täydellinen asu. Täysin. Kerro minulle, jos löydät jotain hienoa. Haluaisin nähdä uuden mekkosi. Oppitunti 8. Kirjoittamisen taito. Hei Anna, ajattelin kuinka kirjailijat luovat hahmoja. On mielenkiintoista, että he eivät aina ole samaa mieltä jokaisesta hahmojensa sanasta. Hei John, tämä on hyvä pointti. Kirjoittamisessa on totuus, että hahmot voivat ilmaista ajatuksia ja ideoita, jotka poikkeavat kirjoittajan omista näkemyksistä. Täsmälleen. Se lisää tarinaan syvyyttä. Hahmoilla voi olla oma äänensä ja näkökulmansa, mikä saa heidät tuntemaan olonsa todellisemmiksi. Kyllä, ja sen avulla lukijat voivat nähdä ongelman eri puolia. Onko sinulla suosikkikirjaa, jossa hahmoilla on vahvat, selkeät äänet? Ehdottomasti. Pride and Prejudice -elokuvassa jokaisella hahmolla on ainutlaatuinen persoonallisuus ja näkökulma. Jane Austen edustaa mestarillisesti heidän ajatuksiaan. Se on klassikko. Pidän siitä, kuinka Austen käyttää dialogia paljastaakseen luonteenpiirteitä. Se tuntuu niin aidolta. Kyllä. Vuoropuhelu voi olla tehokas työkalu tarinan kerronnassa. Se näyttää konfliktien ja suhteiden dynamiikan olematta liian selittävä. Totta. On kiehtovaa, kuinka paljon keskustelulla voidaan välittää. Mikä tekee hahmosta mielestäsi uskottavan? Mielestäni haavoittuvuus on avainasemassa. Kun hahmoissa on puutteita tai vaikeuksia, heistä tulee suhteellisia ja aitoja. Täysin. Lukijat ovat enemmän yhteydessä hahmoihin, joilla on tosielämän haasteita. Se saa tarinan resonoimaan. Pidän myös siitä, että hahmot kehittyvät koko tarinan. Kasvu lisää heidän matkaansa jännittävän kerrokseen. Kyllä. Hahmokaari voi tehdä tarinasta paljon mukaansa tempaavamman. Se saa lukijat panostamaan kehitykseensä. Monimutkaisten hahmojen kirjoittaminen on ehdottomasti taidetta. Se tekee kirjallisuudesta niin kiehtovaa. Oppitunti 9. Itsenäisyyden tukeminen. Hei Anna, olen lukenut tavoissa tukea ihmisiä, jotka tarvitsevat apua. On tärkeää tarjota apua ja samalla edistää itsenäisyyttä. Hei John, tämä on tärkeä aihe. Voimme tarjota sänkykaiteita tai apua siirtoihin tarvittaessa turvallisuuden ja liikkuvuuden varmistamiseksi. Täsmälleen. Kyse on tasapainon löytämisestä tuen ja itsenäisyyden välillä. Miten voimme mielestäsi edistää omavaraisuutta? Pienten tehtävien kannustamisesta voi olla hyötyä. Esimerkiksi henkilökohtaisten hygienian hallinta voi lisätä heidän itseluottamustaan. Se on hieno idea. Heidän valtuudet tehdä valintoja edistää heidän elämänsä hallinnan tunnetta. Kyllä. Myös liikkumisapuvaihtoehtojen tarjoaminen voi parantaa heidän kykyään liikkua itsenäisesti. Täysin. On tärkeää räätälöidä tuki jokaisen henkilön tarpeiden ja mieltymysten mukaan. Oletko nähnyt tämän käytännössä? Kyllä, minulla on. Joissakin hoitolaitoksissa he toteuttavat ohjelmia, jotka edistävät itsenäisyyttä päivittäisen toiminnan kautta. Se kuulostaa tehokkaalta. Kun henkilö tuntee olevansa kykenevä, hänen yleinen hyvinvointinsa paranee.
Täsmälleen. On palkitsevaa nähdä jonkun saavan itseluottamusta ja saavuttavan tavoitteensa, olivatpa ne kuinka pieniä tahansa. Se todella on. Itsenäisyyden tukeminen ei ainoastaan auta yksilöitä, vaan vahvistaa myös yhteisöä kokonaisuutena. Oppitunti 10. Terveellinen välipala. Hei Anna, olen yrittänyt syödä terveellisemmin ja etsin hyviä välipalaidoita. Hei John, se on hieno tavoite. Oletko ajatellut lisätä pähkinöitä ja siemeniä välipaloihin? Täysin. Ne ovat täynnä ravinteita ja tarjoavat hyvän energianlähteen. Mitä tyyppejä suosittelette? Mantelit ja saksanpähkinät ovat fantastisia. Ne sisältävät runsaasti terveellisiä rasvoja ja proteiineja. Lisäksi niitä on helppo kuljettaa mukana. Se on totta. Rakastan myös auringonkukan siemeniä. Ne ovat maukkaita ja hyviä välipalaksi tien päällä. Kyllä. Voit jopa sekoittaa niitä kuivattujen hedelmien kanssa saadaksesi herkullisen polkusekoituksen. Se on täydellinen nopeaan energianlisätykseen. Rakastan sitä ideaa. Entä muut terveelliset vaihtoehdot? Kotitekoiset granolapatukat ovat erinomaisia. Voit muokata niitä suosikkiaineillasi. Se kuulostaa hauskalta. Mitä yleensä laitat omasi? Pidän kaurasta, hunajasta, pähkinöistä ja vähän tummasta suklaasta. Se on loistava makujen ja tekstuurien yhdistelmä. Pitäisi yrittää tehdä itse. Se olisi terveellisempää kuin kaupasta ostetut vaihtoehdot. Ehdottomasti. Lisäksi voit hallita ainesosia. Se hyödyttää terveyttäsi ja makuhermojasi. Kiitos ehdotuksista, Anna. Olen innoissani alkaessani syödä terveellisemmin. Oppitunti 11. Kansakunnan sydän. Hei Anna, olen ajatellut Gold-Coastia ja sitä, kuinka se edustaa kansakuntamme molempia päitä. Hei John, tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Se todella korostaa meidän monimuotoisuutta ja kauneutta. Mitä luulet olevan siinä välissä? Välissä on vaalipiirimme sydän, jossa keskiluokka kukoistaa. Se on välttämätöntä taloudellemme ja kulttuurillemme. Täysin. Keskiluokka on tärkeässä roolissa yhteisöjen muovaamisessa ja kehityksen edistämisessä. Mitä haasteita luulet heidän kohtaavan? He käsittelevät usein nousevia elinkustannuksia ja työturvallisuutta. Työ- ja perhe-elämän yhteensovittaminen on heille ratkaisevan tärkeää. Kyllä, koulutuksen ja terveydenhuollon saatavuus on myös tärkeää. Se vaikuttaa heidän yleiseen elämänlaatuunsa. Päättäjien on tärkeää tukea aloitteita, jotka hyödyttävät keskiluokkaa. Mitä muutoksia haluaisit nähdä? Haluaisin nähdä edullisempia asumisvaihtoehtoja ja paremman julkisen liikenteen. Sillä olisi merkittävä muutos. Ne ovat mahtavia pointteja. Investointi infrastruktuuriin voi auttaa luomaan kestävämmän tulevaisuuden kaikille. Täsmälleen. Se kaikki liittyy toisiinsa. Kun keskiluokka kukoistaa, koko yhteisö hyötyy. Hyvin sanottu. Meidän tulee jatkaa heidän tarpeidensa puolustamista ja toimia osallistavan kasvun puolesta. Oppitunti 12. Matkavinkkejä. Hei Anna, olen suunnitellut matkaa ja tajusin, että minun pitäisi tehdä varaus ajoissa saadakseni parhaat tarjoukset. Hei John, tämä on hyvä pointti. Ennakkosuunnittelu voi todella säästää rahaa. Onko sinulla päämäärä mielessä?
Ajattelin käydä kansallispuistossa. Haluan tutustua luontoon ja patikoida. Se kuulostaa upealta. Kansallispuistot sopivat erinomaisesti ulkoiluun. Mietitkö tiettyjä puistoja? Katson Yellowstoneja. Olen kuullut maisemien olevan henkeä salpaavia, ja luonto on uskomatonta. Yellowstone on upea valinta. Oletko tarkistanut opastettuja kierroksia tai aktiviteetteja? Ei vielä, mutta aion tehdä. Haluaisin tietää lisää parhaista vierailukohteista ja tekemistä. Kannattaa ehdottomasti tutustua metsänvartijan johtamiin retkiin. Ne tarjoavat paljon tietoa puiston historiasta ja ekologiasta. Se on hieno idea. Muistan varata ne etukäteen. Onko sinulla muita suosituksia vierailukohteista? Voit myös harkita vierailua Grand Canyonissa. Näkymät ovat upeat, ja siellä on monia polkuja tutkittavaksi. Täydellinen. Lisään sen listalleni. Kiitos vinkkeistä, Anna. Olen innostunut matkastani. Oppitunti 13. Epätavanomaiset polut. Hei Anna, kuulin äskettäin kuuluisasta urheilijasta Simpsonista, joka aloitti ammattiuransa keskeyttämällä koulun ennen valmistumistaan. Hei John, se on kiehtovaa. On mielenkiintoista, kuinka jotkut ihmiset valitsevat epätavallisia polkuja menestykseen. Mitä hänelle tapahtui seuraavaksi? Välittömästi keskeyttämisen jälkeen hän allekirjoitti 3-vuotisen sopimuksen suuren joukkueen kanssa. Se osoittaa, kuinka lahjakkuus voi joskus painaa enemmän kuin muodollinen koulutus. Täysin. Se on muistutus siitä, että on monia tapoja saavuttaa unelmasi. Onko koulutus silti mielestäsi tärkeää? Kyllä, uskon sen olevan. Koulutus tarjoaa arvokkaita taitoja ja tietoja, mutta se ei ole ainoa tie. Kokemus ja intohimo voivat olla yhtä tärkeitä. Olen samaa mieltä. Jotkut ihmiset viihtyvät käytännönläheisissä ympäristöissä, joissa he voivat oppia tekemällä. Oletko koskaan tavannut ketään sellaista? Ehdottomasti. Tapasin kerran muusikon, joka ei ollut koskaan ottanut muodollista oppituntia, mutta oli uskomattoman lahjakas. Hänen intohimonsa sai hänet hallitsemaan taitonsa. Se on inspiroivaa. Se osoittaa, että omistautuminen voi johtaa menestykseen perinteisistä poluista riippumatta. Mikä mielestäsi motivoi ihmisiä sellaisiin? Mielestäni se on yhdistelmä intohimoa ja halua ilmaista itseään. Heillä on usein vahva visio siitä, mitä he haluavat saavuttaa. Todella totta. On tärkeää seurata vaistoasi ja pyrkiä siihen, mikä tekee sinut onnelliseksi. Entä sinä? Oletko koskaan harkinnut epätavallista tietä? Joskus ajattelen harrastuksiani vakavammin, kuten kirjoittamista tai valokuvaamista. Luovilla aloilla on paljon potentiaalia. Se on jännittävää. Ehkä jonain päivänä otat sen harppauksen. Kannattaa tutkia, mikä saa sinut tuntemaan olosi todella täyteläiseksi. Toivon niin. Elämä on liian lyhyt, jotta et jahdata intohimojasi. Oppitunti 14. Urheilun liiketoiminta. Hei Anna, luin kuinka urheilujoukkueiden kulut ovat nousseet pilviin viime vuosina. Hei John, tämä on merkittävä ongelma. Kustannusten nousun myötä monet joukkueet ja liigat ovat joutuneet tekemään vaikeita päätöksiä. Mitä olet saanut selville? Jotkut joukkueet ovat joutuneet vähentämään henkilöstöään tai jopa luopumaan pelaajista hallitakseen budjettiaan. Se on vaikeaa kaikille mukana oleville. Voin kuvitella.
Paineen pysyä kilpailukykyisenä kustannusten hallinnassa on oltava haastavaa. Mistä luulet näiden kustannusten nousun johtuvan? Sellaiset tekijät kuin pelaajien palkat, matkakulut ja pelipaikan ylläpito vaikuttavat merkittävästi. Se on monimutkainen tilanne. Kyllä. Ja kun fanit odottavat laadukkaita kokemuksia, joukkueet tuntevat tarpeen investoida entistä enemmän. Se on hankala tasapaino. Täsmälleen. Jotkut tiimit tutkivat uusia tulonlähteitä, kuten tavaroita ja sponsorointia, kustannusten kattamiseksi. Se on fiksu lähestymistapa. Tulojen monipuolistaminen voi auttaa vakauttamaan taloutta. Oletko nähnyt luovia strategioita, joita tiimit käyttävät? Kyllä. Jotkut joukkueet käyttävät teknologiaa parantaakseen fanien sitoutumista, kuten virtuaalitodellisuuskokemuksia pelien aikana. Se on innovatiivista. Se yhdistää fanit jännittävillä tavoilla ja luo uusia mahdollisuuksia tuloille. Täysin. On kiehtovaa nähdä, kuinka urheiluala kehittyy muuttuvien taloudellisten maisemien myötä. Oppitunti 15. Saariseikkailut. Hei Anna, oletko koskaan matkustanut syrjäiselle saarelle? Hei John, kyllä, kävin syrjäisellä saarella Karibialla viime vuonna. Se oli hämmästyttävä kokemus. Se kuulostaa uskomattomalta. Millainen saari oli? Se oli rauhallinen ja kaunis, koskemattomilla rannoilla ja kristallinkirkkailla vesillä. Täydellinen rentoutumiseen. Voin kuvitella. Harrastatko mitään toimintaa ollessasi siellä? Kyllä. Menin snorklaamaan ja tutkimaan koralliryyttoja. Vedenalainen elämä oli eloisaa ja värikästä. Se kuulostaa unelmalta. Olen aina halunnut kokeilla snorkulausta. Oliko helppo oppia? Ehdottomasti. Oppaat olivat erittäin hyödyllisiä ja he tarjosivat kaikki varusteet. Se oli loistava tapa olla yhteydessä luontoon. Lyhyen vetoa. Tapasitko mielenkiintoisia ihmisiä matkasi aikana? Kyllä, tapasin matkailijoita kaikkialta maailmasta. Oli hauskaa jakaa tarinoita ja kokemuksia heidän kanssaan. Se on yksi matkailun parhaista puolista. Yhteydenpito muiden kanssa voi tehdä kokemuksesta vieläkin ikimuistoisemman. Täsmälleen. Rakastan myös erilaisten kulttuurien oppimista näiden vuorovaikutusten kautta. Se laajentaa näkökulmaasi. Täysin. Minun pitäisi pian suunnitella matkaa syrjäiselle saarelle. Kuulostaa virkistävältä pakopaikalta. Oppitunti 16. Järvenvarsisuunnitelmat. Hei Anna, löysin juuri kauniin järven lähellä, joka on täydellinen viikonloppumatkalle. Hei John, kuulostaa upealta. Mistä pidät järvessä eniten? Maisemat ovat henkeä salpaavat, korkeat puut ympäröivät vettä ja vuoret taustalla. On niin rauhallista. Rakastan sitä. Järvet sopivat erinomaisesti rentoutumiseen. Pitäisikö meidän kutsua ystäviä mukaan? Täysin. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Voisimme pitää piknikillä ja nauttia ulkopeleistä. Se on upea idea. Voin tuoda eväitä ja juomia. Mistä luulet kaikkien nauttivan? Ehkä voileipiä, hedelmiä ja siruja. Emmekä voi unohtaa jälkiruokaa. Rob-mies oli sihitti. Nam.
Varmistan, että paistan erän. Pitäisikö meidän mielestäsi suunnitella aktiviteetteja, kuten melontaa tai kalastusta? Ehdottomasti. Melonta olisi hauskaa. Voisimme tutkia järveä eri näkökulmasta. Ja kalastus voisi olla rentouttavaa. Se on loistava tapa pitää yhteyttä ystäviin. Oletko koskaan kalastanut? Muutaman kerran, mutta en ole kovin taitava siinä. Olisi hauskaa oppia yhdessä. Täsmälleen. Voimme auttaa toisiamme. Lisäksi kyse on hetkestä nauttimisesta, eikö niin? Kyllä. Pelkkä ulkoilu ystävien kanssa tekee sitä ikimuistoisen päivästä. En malta odottaa. Oppitunti 17. Lomatervehdys. Hei Anna, olen miettinyt kuinka tervehtiisin ihmisiä lomalla. Se voi asettaa sävyn koko kokemukselle. Hei John, tämä on hyvä pointti. Jos olet lomalla, näiden tietojen sisällyttäminen tervehdykseen voi tehdä siitä kiinnostavamman. Täsmälleen. Sanoin jotain tällaista. Nautin Havaijin aurinkoisista rannoista. Lisää jännitystä. Kyllä. Se antaa ihmisille kontekstin ja saa heidät tuntemaan olevansa mukana kokemuksessasi. Onko sinulla suosikkiterveisiä lomalle? Tykkään käyttää lauseita, kuten otan auringosta, tai olen tutkimassa uusia kulttuureja. Ne kuulostavat kutsuvilta. Ne ovat mahtavia. Se tekee keskusteluistasi eloisia. Oletko koskaan saanut matkallasi ikimuistoisen tervehdyksen? Kyllä. Espanjassa joku toivotti minut tervetulleeksi bienvenidolla, ja leveä hymni. Se sai minut tuntemaan oloni heti kotoisaksi. Se on upeaa. Lämmin tervehdys voi todella parantaa matkakokemustasi. Entä kun tapaat paikallisia? Yritän oppia muutaman sanan heidän kielellään. Yksinkertaiset tervehdykset, kuten hei tai kiitos, auttavat rakentamaan paljon suhdetta. Täysin. Se osoittaa kunnioitusta heidän kulttuuriaan kohtaan. On aina mukavaa olla yhteydessä ihmisiin matkoilla. Varmasti. Jokainen vuorovaikutus lisää seikkailua ja tekee sitä mieleenpainuvamman. Oppitunti 18. Tottumusten rikkominen. Hei Anna, luin artikkelin henkilöstä, joka lopettaa kynsien pureskelun tammikuussa, mutta aloittaa aina uudelleen helmikuussa. Hei John, tämä on mielenkiintoista. On tavallista, että ihmiset kamppailevat tapojen rikkomisen kanssa. Miksi luulet niin tapahtuvan? Luulen, että se johtuu usein stressistä tai ahdistuksesta. Kun asiat vaikeutuvat, ihmiset saattavat palata vanhoihin tapoihin mukavuuden vuoksi. Tuossa on järkeä. Voi olla vaikeaa pysyä sitoutuneena muutokseen, varsinkin kun kohtaat haasteita. Täsmälleen. Joskus ihmiset tarvitsevat lisätukea tai strategioita auttaakseen heitä menestymään. Oletko koskaan yrittänyt päästä eroon tottumuksestasi? Kyllä, yritin lopettaa napostelun myöhään illalla. Se oli aluksi vaikeaa, mutta huomasin, että terveellisten välipalojen pitäminen lähellä auttoi. Se on fiksu strategia. Huonon tavan korvaaminen positiivisella voi saada aikaan suuren eron. Täysin. Kyse on siitä, että löydät itsellesi sopivan. Onko sinulla tottumuksia, joita haluaisit muuttaa? Haluan harjoitella säännöllisemmin. Uskon, että tiettyjen tavoitteiden asettaminen auttaisi minua pysymään motivoituneena. Se on hieno idea. Ehkä voit aloittaa lyhyillä harjoituksilla ja lisätä niitä vähitellen.